Mä oon Rebecca Defoe ja mä oon henkilökohtaisena ohjaajana Noljakan koulussa. Työpäiväni yleensä alkaa käännöstöiden tekemisellä. Noin tunnin yleensä menee. Sitten mä suunnittelen tulevia puheluita varten. Yhden oppilaan kanssa on puhelu ja sitten heti sen jälkeen on yleensä seuraavan oppilaan kanssa. Jonain päivinä on sitten vielä kolmas puhelu sen jälkeen. Sitten menen kävelylle yhden oppilaan kanssa. Ja siinä joskus voi olla enemmän käännöstöitä tai suunnittelutehtäviä siinä välissä. On ollut vaikeaa, että en pysty olla oppilaan vieressä auttamassa siinä fyysisesti. Olen enemmän tottunut, että olla siinä fyysisesti vieressä ja auttamassa. On ollut tosi positiivista nähdä oppilaiden edistymistä ja miten he on näkyy, miten he on tottunut tähän uuteen opiskelutapaan alusta alkaen. Olen oppinut itsestäni, että tykkään olla enemmän kiireellisempi ja että on enemmän tekemistä, että nyt on ollut paljon tekemistä, että työpäivät on ollut täysiä. Moi, minä olen Pasi Koivisto. Olen koulunkäynnin ohjaajana Nepemäen koululla. Työkuva on muuttunut aika paljon siinä mielessä, että siinä missä normaalisti kun olisin tuolla luokassa auttamassa lapsia, niin nyt pääasiallisesti teen töitä kotona. Tällä hetkellä teen etätunteja ohjattavan lapsen kanssa, joita on joka päivä noin kolme, että aamulla otetaan aina yhteinen avaus ja sitten käydään läpi, että mitä päivän aikana tehdään. Siinä oli tosi paljon haasteita aluksi, kun ei tiennyt, että millä tavalla tämän saman asian, mitä normaalisti on koulussa opettanut. Tässä on kierre, tässä on esimerkki, minä voin tässä näyttää sen, että miten se luonnistuu siellä netissä. Mutta nyt tän on pikkuhiljaa, kun on alkanut oppimaan niitä käyttämään, niin sitten on alkanut luonnistumaan nämä pikkuhiljaa. No siis tässä on ollut valtavasti positiivisia asioita, että jos ihan vakavasti miettii, että mitkä asiat on ollut positiivisia, että nämä etäyhteydet on oikeasti toiminut, että ollaan oltu pääasiallisesti oikeaan aikaan paikalla. Sitten kun istutaan alussa, niin paljon oikeasti keskitytään siihen asiaan, mitä me opiskellaan. Totta kai siinä on muutenkin, kun tekee erityislasten kanssa, millä on vaikeuksia keskittyä, niin sitten vaikeuksia on näkyy siinä niin kuin ihan etätyöskentelyssäkin. Mutta yllättävän hyvin on keskittynyt jopa välillä paremmin kuin koulussa. Joo, mä Turusin Tommi ja mä oon henkilökohtainen ohjaaja valoluokassa Pataluodon koulussa. No, mun työkuva on muuttunut, voisi sanoa, ehkä luovempaan suuntaan enemmän. Et pitää käyttää enemmän luovuutta ja ajatella ja suunnitella enemmän. Et ennen se oli semmoista, että oltiin oppilaan kanssa tunneilla ja ohjattiin se opiskelu ja sitten sen ohella myös vapaa-ajan viriketoimintaa. Ja nyt se on ehkä enemmän semmoista, että pitää käyttää enemmän aikaa suunnitteluun ja että miten me saadaan se materiaali opiskeltua. Ja lisäksi mulla on tämmöisiä luokan yhteisöllisyyden edistämiseen liittyviä tehtäviä, esim. Videoiden kuvaamista ja Instagramiin päivittämistä. Meillä on semmoinen luokan oma Instagram-tili, mihin mä laitan sitten storiaan kyselyitä tai visoja tai kilpailuita ja teen myös kahot-kilpailuita, mitä me sitten pelataan yhdessä luokan kanssa FaceTimeissa. Ja sitten meillä on etuoikeus toisen ohjaajan kanssa käydä meidän oppilaiden kanssa vielä ulkona, joten me käydään kolme kertaa viikossa ulkoilemassa tai pelaamassa jalkapalloa oppilaiden kanssa. Haasteita on yllättävän paljon, koska on vaikeampi saada motivoitua oppilas opiskeluun, koska on niin paljon häiriötekijöitä siellä kotona, esim. Pleikkari. On haaste yrittää pitää mielenkiintoa yllä siinä opiskeluun, mutta siinä täytyy käyttää sitä luovuutta. Miten olisi kiva opiskella niitä aineita, mitä opettaja on antanut meille päiväksi.
Tässä on kyllä todella paljon positiivisia puolia tässä etätyössä. Ei ole kiinni siinä, että miten muut tekee, vaan pystyy tekemään itse tehokkaasti silleen kuin omassa tahissa. Ja pääsee käyttämään just luovuutta, pystyy hyödyntämään omia taitoja enemmän tekemällä videoita ja kuvia ja muokkaamalla. Niin, on kiva nähdä myös, että miten yhdessä suunnittelemalla ja tekemällä me saadaan tosi siistejä juttuja aikaan. Etäopetuksessa oli mukavaa ehkä se uuden oppiminen, että se haasto opettajaa digitaidoissa ja siinä, että miten niin kun saatiin luotua kaikki ne yhteydet. Ja alussa tuntui aika mahdottomaltakin se ajatus, että miten meidän maahanmuuttajaoppilaat pystyisivät siihen osallistumaan, mutta yllättävän hyvin sitten aika nopsastikin saatiin käyntiin monenlaisia yhteyksiä ja oppilaita opastettua. Ja sitten se oli hyvä siinä, että myös vanhemmat oli tosi aktiivisesti mukana. Vanhemmat oli meillä WhatsApp-ryhmissä, missä tuli kaikki ohjeet, niin hekin joutui sitten opiskelemaan suomea siinä samalla ja saatiin vanhemmilta myös palautetta sitten siinä ryhmässä ja semmoinen yhteistyö vanhempiin lisääntyi. Parasta etäopetuksessa, no ehkä se tavallaan semmoinen yhteisöllisyyden tunne siinä mielessä, että nyt tavoitettiin niinku vanhempia sieltä aika kivasti mukaan tähän ja tehtiin tosi hyvin yhteistyötä yhdessä, niin se jäi tosi positiivisena kokemuksena kyllä mieleen. Ja ihan niin kuin ahkeria nämä oppilaat oli kyllä siinä, että he hirveästi kyseli, että mitä voi vielä tehdä ja niin kuin, että olisiko vaikka lukemista suomen kielellä, niin se oli tosi kiva juttu. Joo, tosiaan parasta varmaan oli etäopetuksen aikana, mitä kentältä kuuli, niin oli se, mitä opettajat kertoi, just yhteydenpito perheisiin tiivistyi. Sitten se, että meillä niin kuin myös koko henkilöstön kierrättäminen ja semmoinen hyödyttäminen koko kaupungin kouluissa niin parani entisestään ja oppilaat sai siitä tuloksia. Sitten meillä oli hirveän hieno tämmöinen käytäntö kuin ulkoilevat ohjaajat, eli muutama ohjaaja sitten sai omaa henkilökohtaisen ohjattavansa tavatakin sen opetuksen aikana ulkoilemalla. Ja sitten ehdottomasti meillä kehiteltiin paljon uudenlaisia materiaaleja ja tehtiin niin kuin esimerkiksi valmistava opetuksen sivustot, joilta löytyi sitten suoraan aina oppilaille läksyt ja videot ja yhteydet ja muut, ja se oli erittäin hieno. Ja sitten tehtiin paljon muun muassa teatteriopetukseen ja valmistavaan opetukseen, suomi toisena kielenä opetukseen, niin sitten paljon hienoja videoita, joita löytyy sitten tuolta meidän YouTube-kanavalta. Se oli semmoista positiivista.